Miksi kannattaa valita ryhmäpsykoterapia? Valtaosa mielenterveysongelmista syntyy ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa. Meidän suhde äitiin, isään, sisaruksiin, muihin läheisiin saattaa olla hyvänä tukena meidän psyykkisessä kehityksessä, mutta toisaalta nämä samat suhteet voi myös vahingoittaa meitä. Kaverisuhteissa, päivähoidossa, koulussa, harrastuksissa ja lopulta opiskelu- ja työelämässä me eletään jatkuvassa sosiaalisten suhteiden verkostoissa. Näissä verkostoissa me ei aina tulla omana itsenämme kauhean hyvin ymmärretyksi, mutta toisaalta meillä voi itsellämme myös olla tapa virheellisesti tulkita toisia ihmisiä ja saada heistä vääriä käsityksiä. Turvallisissa ja läheisissä ihmissuhteissa, kuten rakkaussuhteessa, ystävyyssuhteessa, tällaisten asioiden käsittely voi olla mahdollista, mutta toisaalta meidän omat sisäiset ristiriidat voi joskus tulla vahingoittamaan myös näitä suhteita. Tässä ajassa meitä kuitenkin myös etäännytetään aika tehokkaasti tämmöisestä kasvokkaisesta vuorovaikutuksesta. Opiskelua, työtä, muuta tämmöistä sosiaalista toimintaa ihmisten välillä yhä enemmän siirretään etäyhteyksien varaan. Kuitenkaan sosiaalinen media tai nämä etäyhteydet ei samalla tavalla voi tarjota meille sitä meidän tarvitsemaa läsnäolon kokemusta ja hyväksytyksi tulemisen tunnetta ryhmässä. Ryhmäpsykoterapia pyrkii osaltaan auttamaan nimellä edellä mainituissa asioissa. Ryhmään valitaan joukko toisilleen tuntemattomia ihmisiä, eri-ikäisiä, eri ongelmista kärsiviä ja eri sukupuolten edustajia. Nämä ryhmäläiset sitoutuu vaitioloon ja vähintään vuoden kestävään terapiaan sekä pidättäytymiseen keskinäisestä vuorovaikutuksesta tämän ryhmäajan ulkopuolella. Tämmöisillä säännöillä pyritään vahvistamaan semmoista turvallisuuden tunnetta koko tässä ryhmäpsykoterapiaprosessissa. Ryhmätapaamiset toistuu viikoittain ja ne on kestoltaan 1,5 tunnin mittaisia. Kokemus terapeutin ammattitaidosta ja niiden ryhmäläisten vertaistuesta auttaa meitä nostamaan esiin meille itsellekin vaikeita asioita. Kukin voi puhua, mitä mieleen juolahtaa, on yksi keskeinen ohje ryhmäpsykoterapiassa. Tällä tavoitellaan sitä, että kun mieleen nousee asioita, voitaisiin mahdollisimman nopeasti ottaa esiin silloin, kun se tunnekokemus tähän asiaan on vielä tuore. Jos me aletaan liikaa miettimään ja odotetaan ja valmistellaan puheenvuoroa, että mitä me ollaan havaittu tai mitä me ollaan mietitty, silloin me ollaan itse jo alettu sensuroimaan tätä kokemusta. Ja silti ryhmäpsykoterapiassa tavoitellaan tämmöistä selkeämpää ymmärrystä meidän omaa aitoa minuuttamme kohtaan. Ryhmäpsykoterapian ulkopuolella tämmöisiä erilaisia esteitä puhua siitä, mitä mieleen juolahtaa, niitä on monia. Jotkut näistä esteistä tulee meidän omasta itsestämme ja toiset tulee meidän ulkopuolelta. Ryhmäterapian tavoite on kuitenkin laajentaa tätä ymmärrystä meidän tunteista ja meidän tavasta toimia sosiaalisesti. Kun me tässä onnistutaan, me kyetään paremmin ilmaisemaan itseämme ja ottamaan myöskin tilaa erilaisissa sosiaalisissa tilanteissa, mutta samalla me vahvistutaan ja huomataan myös toisten tarpeita, vastaavia tarpeita ja voidaan antaa heillekin tilaa. Ryhmäpsykoterapia on kustannuksiltaan myös edullisempaa sekä yhteiskunnalle että terapiassa käyvälle. Esimerkiksi ryhmämuotoisen terapian hintalappu asiakkaalle on noin puolet yksilöterapian hinnasta. Kelalle taas ryhmäpsykoterapian kustantaminen on noin 1/4 halvempaa verraten yksilöterapiaa. Tästä huolimatta vuonna 2023 vain 0,67% Kelan tarjoamasta kuntoutustuesta kohdentui ryhmäpsykoterapiaan. Psykoterapian hyötyä ylipäätänsä ei kuitenkaan voi yksilön tai yhteiskunnan kannalta laskea laskukoneella. Yksi tärkeimmistä kohdista apua hakevalle on sen oikean terapeutin ja oikean terapian muodon valitseminen heti siinä alussa. Se asiakkaan tunnekokemus terapeutin ensikohtaamisesta
ja luottamuksen syntyminen tai sen syntymättä jääminen on tosi merkittäviä kohtia koko onnistuneessa psykoterapiaprosessissa. Siksi on suositeltavaa tavata useampaa terapeuttia ja miettiä tarkkaan sitä itselle sopivaa oikeaa terapiamuotoa ennen sen lopullisen päätöksen tekemistä psykoterapiaprosessin aloittamisessa.